Tämmönen Echo TS2511 tässä parin viikon ajan. Ja tämä on 25 kuutia, 1,1 kW. Teholtaan oleva sahaa 2000 laipalla. Ja ottaa tällä hetkellä semmoset 13200 kierrosta. Kun moottori on tässä hioutunut tähän sahauspäivien aikana. Paino tankki täynnä on 3,3 kiloa. Ja tämmöiseen kuusikon ensiharvennukseen niin erittäin käyttökelpoinen saha. Kevyt, ottaa kierroksia. Ja teho riittää tuommoisen kuusen karsintaan varsin hyvin. Tankillinen tässä pikkuekkossa kestää noin 30 minuuttia. Sanoisin, että yllättävän hyvää kokoisekseen. Häjyy isommilleen.